Tommi, saaralaisten päätöksellä lähdette tänään treffeille. Pukeutukaa vaatteisiin, joissa on hyvä ratsastaa. Mun mielestä syyllisiin on tässä kaikki jätkät. Ja ehkä Jennifer. Täällä on vetä päällä! Onks tuolla mun huppari tuolla vatsalla? Ei vittu saatana! Missä mun kaikki vaatteet on? Mä en tiedä, tytöt on piilottanut ne johon. Missä mun vaatteet on? Ja kenen henki lähtee ensimmäiseksi sinä? Mitä tiedät? Mä en luota kenenkään enää. Sä yritit äsken saada mut kuulostamaan hullu! No mitä pitää kärryt? Ku pakko paitaa. Mutta ihan tyhmiä tyyppejä! No kun Sofia sanoi jo eilen, että se olisi hauskaa, jos otetaan joku, tai että joku kundi kävelisi korkkareen. Sillä illalla silleen just ennen nukkumaan menemme mieleen, että ei perhana. Että toi meidän Jenniferhan on ihan semmonen. Sitten mulla tuli tosi tyhmä olo. Mä mietin, että mitä mä en näe sitä aikaisemmin tajunnut. Mitä silmät ei näe, se sydän ymmärtää.